No niin, hyvää aamupäivää kaikille. Tervetuloa mukaan MC-version webinaariin. Pitkästä aikaa taas ollaan täällä katsomassa versiossa tai uusimmassa MC-versiossa olevia muutoksia. Tässä oikeastaan käy samalla parinkin version ajalta asioita. Eli tuosta viimeisestä ei juurikaan käyty. Meillä oli siinä käyttäjäpäivät juuri olleet ja sitten sen jälkeen tuli tämä viimeisin versio, joka teillä nyt on käytössä, niin julkaistuna. Ja sen puolestaan käyn tässä nyt nopsasti läpi kaikki kerralla, että mitä kaikkea täällä on nyt mukana muutoksia ja mitä sitten huomenna tehtävän päivityksen osalta sinne pilvipalveluversio nimenomaan tehtävän päivitykseen, niin mitä siellä on luvassa. Eli torstaina pääsette sitten niitä katselemaan, mikäli olette töissä silloin, mutta mennään tässä esityksessä eteenpäin. Eli tässä nyt ensinnäkin noin käytännöt alkuun läpi. Teidän mikrofonit on siellä vaimennettuna ja jos teillä on jotain kysymyksiä, niin sinne kysymys-vastausosioon voitte niitä kysymyksiä laitella. Käydään niitä saman tien vaikka tässä läpi, jos tilaisuus siihen on ja aikaa jää. Meillä on tässä kuitenkin tunti varattu, mutta uskoisin, että alle tunnissa saadaan nämä asiat käytyä läpi. Ja tästä saatte sitten tallenteen myöhemmin vielä, jos haluatte käydä kertaamassa asioita tai ette päässyt tähän juuri osallistumaan tällä kertaa. Mutta mun nimi on siis Jukka Vihtkari ja Emsellä tuotepäällikkönä talous- ja palkkahallinnon tuotteessa, niin tuttuun tapaan tässä tulee sitten näitä molempien sovellusalueiden asioita läpikäytyä ja mitä tullaan tämän esityksen aikana käymään läpi on tuossa nuo täsmäytykset. Sitten on tämmöinen raporttiotsikoihin liittyvä muutos, joka on ollut oikeastaan aika pitkääkin toivottuna. Sähköpostin lähetyksessä olette mahdollisesti jo huomannutkin jotain muutoksia. Sitten nämä mitkä lähtee ohjelman kautta olevat sähköpostit. Ja sitten taloushallinnossa aika monessa paikassa voi olla pienehköjä muutoksia. Osassa voi olla taustalla vähän isompikin muutostyö, mutta näkyy sitten täällä ohjelmassa pienempänä muutoksena käytännössä. Ja osa on sitten sellaisia, joita te kenties hyödynnätte omassa raportoinnissa, eli nämä esimerkiksi tilin koodistot ynnä muut, niin osalla on tällaisia tarpeita, joissa raportoinnissa on vähän erityisvaatimuksia ja tarvitaan raportointiin liitettäviä koodistoja perustaa, niin tämän tyyppiset käyn tässä vielä läpi. Toistuvaislaskutuksessakin on parannuksia ja sitten tuonne myyntilaskutuksen tasekohteille muun muassa, niin sinne aika monella on ollut nykyisin tarpeita nimenomaan sinne taseseurantaa tasetilien osalta ja sen puolesta näitäkin on tähän tehty. Ja toki ei versiota ilman Finvoice-muutoksia, eli Finvoice aina elää koko ajan ja vaatimukset siinäkin on osin tiukempia. Osallahan on kuitenkin niitä EU-standardin mukaisia Finvoice-laskuja, joilla lähtee ja osalla menee sitten tällä pienemmällä vaatimustasolla olevia, mutta Finvoice 3 joka tapauksessa nämä muutokset nyt tulee. Ihan hyvänä huomiona joka tapauksessa, että jos ette ole vielä Finvoice 3.0 käyttäjä, niin valmistautukaa nyt siihen muutokseen, että se nykyinen Finvoice 1.3 tulee jäämään kuitenkin historiaa tässä kohtuullisen pian, niin kaikki mitä teette, uusia käyttöönottoja tai lisäyksiä, niin lähdetään nyt sillä Finvoice 3.0 liikkeelle, koska se on väistämätön muutos, että se tulee pakolliseksi verkkolaskutuksessa joka tapauksessa. Sitten käy tuon palkanlaskennan puolen asioita. Siellä on muun muassa siihen prosenttiperusteiseen lomapalkan laskentaan ja työsuhteen päättymiseen liittyviin tilanteisiin, niin siihen on parannuksia. Eli palkka-automaatio niin sanotusti vaan paranee tässä kaiken kaikkiaan. Että se on nyt hyvällä tasolla ja
kehittyy edelleen. Ja mainittakoon sitten vielä pankkiyhteyden puolella pari parannusta, joita sinne on tehty. Mutta muutoin voidaan mennä tässä esityksessä eteenpäin, eli avataan tuohon varsinainen ohjelmaruutu ja ryhdyn täältä nyt sitten näitä edellä mainittuja asioita läpi käymään. Ja eikä se mun naama on nyt nähty, niin voi tuon videokin tuosta pistää pois. Niin jatketaan ja aloitellaan täältä asioiden läpikäyntiin. Mä voin avata täältä nyt vaikka toimintoketjujen kautta. Aloitetaan tästä täsmäytyksistä ja täsmäytyksiin liittyvistä muutoksista, mitä tässä vielä matkan varrellakin on tullut. Niin avataan se tuolta. Tähän löytyy täältä yleiset toiminnat asetukset valikosta voi normaalisti. Eli mä käytän tätä toimintaketjua usein. Niin se on täällä yleisten toimintojen alla. Mutta mä menen tuonne toimintaketjuun. Mulla on aktivoituna siellä tämmöinen kuukausitoimet ketju ja näitäkin voitte muuten sitten meidän sovelluskonsulttien kanssa jutella, jos teillä on tarpeita ja haluja saada tämmöisiä toimintaketjuja käyttöön, niin ilman muuta olkaa yhteydessä. No niin, tässä on viimeksi ajettu täsmäytys tuonne tammikuun loppuun 2025 ja mä voin ajaa sen nyt vaikka uudelleen sillä tavalla, että otetaan tuonne joulukuu 2024 sinne kuun loppuun ja olen valinnut tänne, että täsmäytetään ostoreskontraa, myyntireskontraa, kirjanpitoa, tilitetositteita, jaksotusositteita. Ja tuo kirjanpidon täsmäytys, niin sehän ei tuota tällä hetkellä yhtään mitään. Mutta niin kuin tuossa mainitsin alussa, että tilille on lisätty tämmöisiä koodistoja, niin tililtä löytyy myös nimenomaan tällainen asia kuin täsmäytystili. Ja järjestetään nämä tilit tuohon, niin otetaan vaikka kaikki selailun tähän. Ja otetaan tyypillisesti tämmöinen välitili. No, otetaan vaikka toi selvittelytili ja yrityskoodisto. Ja tuolla täsmäytettävät tilit valitaan kyllä. Eli tuommoinen välilehti kuin yrityskoodistot, nämä on niitä raportointikoodistoja, joita monissa organisaatioissa esimerkiksi MC-analyysin raportoinnin yhteydessä käytetään, eli tili kuuluu tämmöiseen raportointiin, niin sitten se liitetään koodistoon. Ja nämä vapaakoodit on taas vapaasti nimettävissä olevia, joilla voi sitten liittää sen tiettyyn koodistoon ja se on mukana raportoinnissa. Mutta tämä nyt tuli mukaan täsmäytystileihin ja otetaan se varsinainen myyntireskontran välitili, jota tässä nyt on käytetty. Tuo. Ja olisiko se 2888 se maksuliikennetili vielä sitten yksi. Laitetaan tämä kolmanneksi tiliksi. Eli nämähän on sellaisia tilejä, jotka kuun päätteessä oletetaan, että se on saldon 0. Ja no päivämäärät toi aina vaihtaa tuonne tuon edellisen kuun jakson oletuksena. Eli oletamme, että aina siellä mennään edelliskuuta täsmäyttämään. Mutta nyt pistän tuosta täsmäytyksen päälle ja katsotaan mitä sieltä tulee. Eli sieltä tuli nyt ostovelat on kaikki kunnossa ja myyntisaamiset sielläkin on kaikki kunnossa. Ja sitten nämä äskeiset täsmäytystilit, jotka lisäsin sinne, niin niiden saldo on 0 niin kuin pitääkin tuona hetkenä olla. Eli sieltäkin todetaan, että se on ok. Sitten tiliotteet myöskin täsmää kirjanpitoon nähdä, eli tilin saldo versus tiliotteen saldo on sama. Ja myös jaksotukset, siellä on merkitty niitäkin tehtäväksi, niin nekin näyttää täsmäävän. Te, jotka käytitte täsmäytyksiä tässä jo heti vuoden alusta tai vuoden vaihteen jälkeen, niin näissä osassa oli vielä vähän hankaluutta, että ei kaikki esimerkiksi myyntilaskut ja ennakkomaksun omaksetut ei aina tahtonut tulla oikein, mutta nyt siellä on kyllä korjattu sitä hakua, että pitäisi kaikki tulla niin kuin pitääkin. Eli tätä voitte nyt sitten jatkossa hyödyntää paljon enemmän aina kuukauden päätteessä. Sitten mennään sellainen asia kuin automaattitoiminto. Ja automaattitoimintohan on aina tehnyt täällä
esimerkiksi raportteja, jotka voidaan täältä ohjelman puolesta ajaa, ja tuossa vuosittaisissa mulla on kerrottuna, että tulossa taas niistä tehdään arkistokappale. Niin tässä arkistokappaleen nimessä oli sellainen ongelma, että se ei tuottanut oikeanlaista nimeä ja se ei näkynyt esimerkiksi MC365 raporttien puolella. Se on tässä nyt korjattuna. Mutta sitten kun mennään näihin yleisiin asioihin ja puhutaan niistä raporteista kaiken kaikkiaan, niin palataan tuohon äskeiseen raporttiin vielä uudelleen. Te olette tottunut näkemään, että toi on ajettu tuolla nyt viime vuoden puolella, niin tottunut näkemään sen näin, että tuolla on tuo lisenssihaltijan nimi ja tuolla oikeassa reunassa on tämä valitun yrityksen nimi, niin nyt sitten näitä on vaihdettu keskenään. Ja mennään semmoiseen raporttiin, mikä nyt olisi ajettu tässä ihan melko vastikään. Tämä on ajettu 8.4. Niin täällä on nyt sitten toisinpäin näiden paikat. Eli tämä valitun yrityksen nimi löytyy nyt vasemmasta yläkulmasta ja lisenssihaltija löytyy sitten tuolta oikeasta reunasta heti näiden päivämäärätietojen alta. Ja tuohon on sitten vielä käytetty versionumero siirretty tänne, koska sitten tähän kakkosriville on tyypillisesti aina tuotu osassa raporteista esimerkiksi raportilla olevia valintoja ja sen tapaisia tietoja, jotka saattaa olla melko leveitäkin, niin sitten se on viety tänne vasempaan reunaan, niin sillä on sitten tilaa tuohon täyttää. Ja näin tämä on tästä eteenpäin nyt. Näin. Ja tuossa, kuten huomasitte, kun mä avasin vanhan raportin, niin siellä vanhan raportilla näkyy edelleen se tieto sellaisena, kun sen raportin ajohetkellä on ollut. Eli vanhoihin raportteihin se ei tietenkään mitenkään muutu, mutta uusiin raportteihin muuttuu. Ja pelkästään tämän raportin ajo uudestaan muuttaa sen tämän uuden järjestyksen mukaiseksi. Eli jos esimerkiksi tilintarkastajalle nyt toimitatte materiaali, missä on raportteja, jotka on ajettu tällä aikaisemmalla versiolla ja sitten tällä uudemmalla versiolla, niin sitten voi tilintarkastaja mennä solmuun, että minkä yrityksen raportteja tässä nyt luetaan, niin jos te haluatte sen asian korjata, niin sitten täytyy vain muodostaa se raportti uudelleen ennen kuin niistä tehdään se arkisto. Että sillä tavalla on huomioitava asia nyt sitten tämäkin muutos, joka sinänsä muuten on pitkään ollut toivottu asia, mutta nyt sitten käytäntöön lopultakin. Tässä raporteillahan on myöskin tuo lähetä-painike, jolla lähetään sähköpostilla. No, mulla on tässä yrityksessä taitaa olla niin, että se lähtee nyt sitten ihan mun sähköpostiohjelmalle, joten mä vaihdan täältä suoraan tämmöiseen yritykseen, jossa sattumalta olisi esimerkkinä sellainen raportti, joka voin tuosta sähköposti-ikkunalla lähettää, eli tämä. Niin sähköpostilähetyksessä ohjelma tekee nyt tarkistuksia sekä tässä että kaikissa niissä palveluissa, missä sähköposti lähettää, että tämä vastaanottaja on oikeasti sellainen, että sillä on kyky vastaanottaa sähköposti, eli se domain, sähköpostidomain on rekisteröity ja se on käytössä. Eli jos mä yritän tänne jotain höpöhöpöä kirjoittaa ja laitan tänne vaikka, laitan nyt ensinnäkin itseni tähän lähettäjäksi, ja jos mä vielä kopioin itselleni ja yritän tänne nyt joku domaini, joka on ihan, jota ei varmasti ole olemassa, niin lähetä-painike ei tuosta aktivoidu. Mutta sen sijaan, jos nyt sitten mse.fi-päätteinen, niin sitten taas sillä domainilla onkin jo vastaanottokyky, niin silloin tuo lähetä-painike aktivoituu. Eli tällä tavoin tämä ilmenee tässä ohjelmassa, kun sähköpostia lähetellään. Ja näkyy siis tosiaan niissä palveluissa myös. No jatketaan tällä puolella edelleen ja puhutaan sitten sähköpostilähetyksestä myöskin näiden vakiokyselyiden osalta. Niin tässähän on kyvykkyys siihen, että ohjelma voi lähetellä sähköpostia
asioista kuin asioista. Ja jos mä menen tuohon sähköpostin lähetykseen, joka on vaikkapa tuossa, niin vakiokysely 90, niin lähettää sähköpostia aika monestakin asiasta. Mitä ne vakiokyselyt on, niin tästä vanhasta ohjeesta pääsee vielä F1:llä selaamaan sitä ohjetta, ja tuolta löytyy nyt sitten ne vastaukset siihen, että mitä ne vakiokyselyt tarkoittaa. Eli onko hyväksymättömiä laskuja, erääntyviä laskuja, 5 päivän kuluttua vai erääntyviä tai käsiteltäviä sähköisten laskujen siirrossa ja näin edespäin. Ja vakiokysely 90 ajaa noin kaikki, jotka liittyy nyt sitten tuonne ostoreskontraan, myyntireskontraan, myyntilaskuihin. Ja se muutos näissä, että aikaisemmin joutui tekemään aina yhden oman palvelun per yritys, jotta sai sinne oikean vastaanottajan. Eli tästä tuli aina yrityskohtainen. No nyt voi lisätä monta yritystä siihen, kun käy sinne yrityksen ohjaustietoihin laittamassa. Otetaan vaikkapa nyt sitten myyntitilasten käsittelyohjaustieto ja tuonne sähköpostiosoite. Eli näitä osoitteita käytetään sähköpostin vastaanottoon näissä maailman vakio sähköpostilähetyksissä. Ostoreskontrassa vastaava tieto on tämä, eli reskontrahoitaja, tuohon vaan sähköpostiosoitemuotoinen, niin sitten ohjelma käyttää sitä sähköpostin vastaanottajaksi sen yrityksen osalta. Joten tähän samaiseen palveluun, jos halutaan näitä ilmoituksia lähettää, niin voi laittaa kerralla sitten useamman yrityksen, kunhan laittaa tämän sähköpostiasian sinne ohjaustietoihin kuntoon. Ja jos ei sitä ole, niin sitten tämä henkilö, joka tuohon on laitettu, saa sen viestin. Eli nyt tähän sitten kannattaa jatkossa laittaa vaikka teidät itsenne, että ei tule sitten turhan päitä vääristä yrityksistä menee väärille henkilöille tietoja. Näin. Sitten yleisistä asioista vielä, tuolta löytyy nuo poistot, kirjanpidon, reskontrien, palkanlaskennan poistot. Nyt on aika isojakin massoja ollut, sellaisia isoja datoja, joista on poistoja ollut tarve tehdä. Eli sehän vapauttaa sitten tietysti sen mahdollisuuden, että vaikkapa vanhoja toimittajakoodeja osoitteistosta voidaan poistaa sen jälkeen, kun ne dokumentit siihen liittyvät on poistettu. Mutta sitten tosiaan sieltä tietokannasta poistuu nimenomaan ne kaikki tiedot, mitä sille ajanjaksolle on. Ja tähän tarjoaa niitä poistopäiviä sen mukaan, miten tilinpäätösajoja on tehty. Niin sen mukaan se tämän vaihtoehdon antaa. Ja tähän on vaan tehty parannus, että se kykenee nyt sitten isommankin määrän poistamaan, että tämä tässä versiossa, jos on ollut siihen liittyviä hankaluuksia. Selvä. Sitten mennäänkin vaan ihan kirjanpidon puolen sisältöasioihin, eli puhutaan nyt sitten näistä alv-ilmoituksista ekana, joka on tuolla. Tässähän vielä vuonna 2024 on ollut tämmöinen vaihtoehto kuin maksuperusteinen arvonlisävero, ja sitten on myöskin ollut nämä alarajahuojennukset. Ja niin kuin hyvin tiedätte, niin nämä on poistuneet lainsäädännöstä näiden käyttö, eli vuonna 2025 ei enää ole maksuperusteista arvonlisäveron ilmoittamista, siis kirjanpidon saa tehdä maksuperusteisesti, sitä ei ole muutettu mitenkään, mutta siitä ei enää ilmoituksella ilmoiteta mitenkään erikseen. Ja sama koskee tätä alarajahuojennusta, joka poistui nyt sitten tässä tämän vuoden alussa. Eli kun tekee uuden alv-ilmoituksen vuodelle 2025, niin sitten tuosta huomaa, että nuo kentät on kokonaan pois käytöstä, ei pääse niitä enää vaihtamaan. Ne on disabloitu. Sitten mennään eteenpäin ja mennään itse veroilmoituksiin. Eli puhutaan näistä ilmoituksista vielä lisää. Niin veroilmoituksissa on ensinnäkin nämä vuoden 2025 ilmoitukset, tuossa on nyt 24. Ja tämän osalta niin
Täällä on muutamakin parannus, joka tähän on liittynyt. Aikaisemmin on ollut sellainen edellytys, että veroilmoituksen liitteet on pitänyt olla sillä tilikaudella, mikä siellä on aktiivisena tilikautena. Eli se liitteisiin lisätyt, vaikka tilinpäätös, mitä onkaan tänne laitettu, niin yrityksen aktiivinen tilikausi on pitänyt olla sama. No nyt ei enää sitä vaatimusta ole, vaan nyt tällä tilikaudella, mikä täällä on valittuna, niin sen mukaisesti sitten ne liitteet menee myöskin oikein verohallinnolle nimettynä, eli vaikka tilikausi olisi ehditty ja vaihtaa, niin tällä tiedolla on se määräävä vaikutus, miten ne sinne aineistoon lähtee. Ja nyt tässä versiossa on sitten mukana myöskin ne uudet verolomakkeet vuodelle 2025. Eli täältä yleisistä toiminnoista löydätte verolomakemallit ja sieltä listasta näette sitten listan lopusta niin vuoden 2025 lomakkeet, eli 4, 6B, 6C, niiden laskentamallit täältä löytyy ja ilmoitukset voi niistä kausista tehdä. Ja verohallinnolla on nykyisin ollut tapa myöskin niihin ilmoituksiin lisättäviin liitteisiin, joita nyt siellä oli se vahvistettu tilinpäätös, niin sehän oli tuossa viime vuonna asia, joka muuttui sen nimi. Ja nyt tänäkin vuonna on taas muutoksia. Ja täällä yleisessä koodistossa löytyy käytännössä ne nimet, mitä se veroilmoitus sallii, eli täältä taloushallinnon veroilmoituksen koodistot, niin täällä on nämä liitetyypit näkyvissä, niin tästä löytyy myöskin tietoa, että mistä alkaen joku tietty asia on voimassa ja milloin se on mahdollisesti päättynyt. Eli tuo oli sitten se vanha tilinpäätös ja nykyisin on se tuo vahvistettu tilinpäätös esimerkiksi liitteenä. Ja tänne loppuun on tullut myöskin näitä muita tilinpäätösasiakirjoja ja vapaamuotoisia liitteitä. Ja niin nyt esimerkiksi tämä niin sanottu muu liite on poistunut käytöstä ja se on nyt jatkossa nimellä vapaamuotoinen liite. Näiden liitteiden nimeämisessä esimerkiksi vapaamuotoinen liite tarkoittaa sitten se, että siellä ohjelma sen lisäksi, että mikä siellä liitteellä on ollut se alkuperäinen nimi, niin siihen tulee vapaamuotoinen liite, alaviiva ja se alkuperäinen nimi, että sillä tavalla ohjelma käyttäytyy näiden vapaamuotoisten liitteiden osalta veroilmoituksella. Näin, tässä olisi oikeastaan mitä kirjanpidon puolella. Tiliotteisiin voidaan nyt todeta ja mainita sen verran, että sinne on lisätty tämä CAMT 053 muotoinen, eli puhutaan XML-muotoisesta tiliotteesta, niin sen puolesta on sitten lisäinfo, esimerkiksi kun tulee virhemaksuja, maksupalauta tai organisaatiotilille, niin sieltä tulee ne tiliotteen info tulee mukaan nyt näissä XML-muotoisissa tiliotteissa. Ja myöskin sitten, jos on käytössä SCB-pankki, niin SEPin tiliotteen tapahtuman numerointiin liittyen on tehty parannuksia. Siellä on vähän, sanoisinko, eksoottisempi tapa tämä tiliotteen numerointi, niin me on siihen sitten tehty oma käsittelytapa sen lisäksi. Muita pieniä asioita on muun muassa sitten tilien taseerittelyraportti, niin siellä oli pientä ylimääräistä tekstiä niiden yhteensä tekstien osalta, niin sinne on tehty myöskin muutoksia. Mutta sitten muistan tämän muun muassa käyttäjäpäiviltä, että todettiin, että tänne ostoreskontoron laskulle ei päädy arvonlisäverokoodi sieltä mahdolliselta tiliointiohjaukselta, niin asiahan meni sitten sitä kautta eteenpäin, ja tämä on nyt jo korjattukin. Eli jos tiliointiohjauksella on antanut arvonlisäverokoodit, niin kyllä ne tulee nyt tänne. Tämä asia on hoidossa. Myöskin sitten aika moni on varmasti ottanut automaattitiliointia käyttöön, ei siis tämä automaattitoiminnot, vaan puhutaan enemmänkin tästä kirjanpidon toiminnosta, jossa on ollut ohjaustiedossa valintana automaattiohjaukset ja halutaanko, että nämä vaikkapa maksulistat tilioidaan automaattisesti ja tiliotteet myös, niin nimenomaan näihin maksulistojen tiliointiin liittyen siellä saattoi tulla ylimääräinen kurssierokirjaus ja siihen liittyen on sitten tehty korjausta, joka sen on
estänyt, ettei näitä enää sitten pitäisi tulla. Ja mitä nyt maksulistoihin vielä tulee lisänä, niin tuossa vuoden vaihteessa havaittiin sellainen ongelma, että tällaiselle ostoreskontran maksulle mennään tästä nyt yksittäisen maksulistan laskulle, niin siellä laskun erät tiedoissa nämä tositetiedot ei sille erälle päivittynytkään, ja se näkyy muun muassa maksupäiväkirjaraportissa, että se ei sitten tulostunut sinne oikein. Tässä versiossa tämä asia korjaantuu. Eli pelkästään tämä versiopäivitys korjaa sitten samalla ne maksuerät, mitkä on ja maksettu. Tämän jälkeen myöskin tämä maksupäiväkirja toimii ihan niin kuin pitää. Sitten voidaan mennä sinne ostoreskontran osalta vielä yksi maininta, joka liittyy factoring-yhtiöiden pankkitileihin. Eli sehän on myös yleisessä koodistossa oleva listaus tileistä, joille ei ohjelma automaattisesti hae toimittajaa. Ja muun muassa nyt sitä OP-kevytyrittäjä on sellainen pankkitili, joka on yhteisesti käytössä useammalla organisaatiolla, eli sama pankkitili ei tarkoitakaan aina samaa toimittajaa, niin se kevytyrittäjän pankkitili on myös listattu siihen, että toimittaja ei valita saapuneella verkkolaskulla sen pankkitilin perusteella. Jotenka sitten täytyy olla muu kriteeri, eli Y-tunnus, OVT-tunnus, ALV-tunnus on ne ensisijaiset, millä sitä muutenkin haetaan, mutta pankkitili on ollut aina se viimeinen oljenkorsi, ja sitten nyt sitä ei tässä kohtaa enää käytetä, nimenomaan kun on kevytyrittäjästä kyse. No niin, sitten voidaan vielä ottaa yksi asia Rescontrasta. Te, joilla on käytössä ulkoisia siirtoja, teillä on joku muu laskujen kierrätysjärjestelmä kuin MC365, ja sieltä kun on tullut tietoja kirjanpitotositteeksi, niin tämä laskutositeselite on tuo asetus, jonka mukaisesti tuo tili tapahtuu. Eli tästähän nyt, jos menee vielä ohjeeseen, niin pääsee näkemään, että mikä se on se oikea valinta, mitä mikäkin numerokoodi tarkoittaa. Eli F1. Niin tämä päätyy myöskin sitten laskujen siirrossa sinne tositteen selitteeksi. Se oli jäänyt sieltä pois. Tai en tiedä, onko se ollut jo tosi pitkäänkin, koko ajankin pois, mutta nyt se on sinne lisätty mukaan. Eli jatkossa siellä myöskin selite löytyy tositeotsikolta. Näin, tässä oli vähän näitä Rescontran asioita, ja sitten puhutaan enemmän laskutuksen puolen asioista. Eli mennään tänne tilausten käsittelyyn ja puhutaan sieltä toistuvaislaskutuksesta. Eli jos tuo on tuommoinen toistuvaislaskutus-tyyppinen tilaus, niin silloin on sanottu, että se ajetaan kuukausittain, ja tällä on näitä laskuja tehtykin. Niin nyt on lupa erehtyä. Eli aikaisemminhan tämä menee niin, että jos tälle laskulle täältä nyt menee, niin tämä tosin on valmistilainen. Tätähän ei enää saa poistaa, mutta toistuvaislaskutuksessa prosessi menee sillä tavalla, että kun toistuvaislaskutus jo suoritetaan, laskut on siellä sitten valmiina odottamassa tai nimenomaan ei valmiina, niin silloin ne laskut on vielä poistettavissa. Ohjelmassa on muuten ollut se käytäntö, että jos lasku on peräisin tilaukselta, niin sitten sitä myyntilaskua ei enää saa poistaa. Eli tämmöinen kytkös on ollut juuri varastotapahtumien vuoksi, ettei sitten varastosaldot mene pilalle. Mutta nyt tämän toistuvaislaskutuksen osalta voidaan tehdä näin, että se lasku on poistettavissa, jos ajo on kerätty tehdä ja huomattiin, että menikin väärä kausi tai jotain muuta virhettä tuli, niin siellä myöskin myyntilaskuilla sitten poistot voi tehdä. Sitten kun mennään tänne varsinaisella laskuille, niin puhutaan sitten vaikkapa niistä Finvoice-laskuista enemmän, niin jos on sellainen lasku, joka on ei-valmistilainen lasku, niin
tuolla on tuommoinen kuin kieli, ja jos kieli on mahdollisuus valita, niin tämmöiset kielikoodit kuin N ja SV, eli nämä kansainväliset kielikoodit, jos se on laskulle valittu, niin muun muassa sitten huomautuslaskut ja Finnvoice-laskut ylipäätään niin käyttää tätä kielikoodia, eli sen mukaisesti operaattori sitten ohjaa sille oikein näköisen lomakkeen tai visuaalisen näkymän, mikäli se lasku lähtee pelkkänä Finnvoice-laskuna. Normaalistihan te tietysti itse haluatte sinne laskun kuvan mukaan, eli tämä esikatselukuva. Näinhän se lähtee operaattorin kautta tavallisesti. Mutta esimerkiksi huomautuslaskujen lähetyksessä on niin, että laskun kuva ei lähde mukana, koska sinnehän ei ole tarkoitus huomautuslaskujen sähköisessä lähetyksessä tehdäkään sitä alkuperäistä laskua, vaan nimenomaan nimikkeellä huomautus. Ja sen vuoksi sitten tämä kielikoodi on käytössä siellä huomautuslaskulla, eli nyt sitten semmoiset Finnvoice 3.0 tyyppiset huomautuslaskut saavat kielikoodin, mikäli laskulla tämä tieto on. Finnvoice 3 on muitakin muutoksia, joka esimerkiksi liittyy sitten arvonlisäverokäsittelyriviin. Joskus tämä L-operaattoririvi, joka laskulla on mahdollisuus käyttää, sitä nyt ei vaadi, eli lasku voi olla ihan ilman mitään L-operaattoririviä, joka on siis se arvonlisäverorivi. Niin se aiheutti jossain kohdin harmia, mutta siihenkin on nyt tehty muutos. Ja sitten on myöskin sellainen, joka liittyi tässä taannoin siihen, että mikäli tämä asiakas oli vastaanottajatietojen osalta, hypätään tänne asiakastietoihin, ja täällä muut tiedot verkkolaskuosoitteena oli käytetty sähköpostiosoitetta, niin me poistimme sen, että se ei mene siihen laskun niin sanottuun SOAP-kehykseen, joka on pankeilla tyypillisesti käytössä. Ja se SOAP-kehyksessä ollut sähköpostiosoite, niin se on ikään kuin väärä tapa sisällyttää se sinne. Poistettiin se. Sen sijaan me laitettiin se siihen laskun sisältötietoihin, eli esimerkiksi nyt sitten EMSE-verkkolaskut operaattorin välityksessä, niin sähköpostilähetys toimii. Mutta tähän liittyen jäi sitten vielä rippeitä, eli osalle tuli, jotka haluaa sen sähköpostilla lähettää ja käyttää esimerkiksi jotain muuta operaattoria, ja sen operaattorin käytäntö on se, että se saa olla siinä verkkolaskun vastaanottajatietona, niin se, koska se puuttuu siitä SOAP-kehyksestä joka tapauksessa, niin lasku ei mennytkään sähköpostilla perille sellaisissa tapauksissa, joissa ei käytetty EMSen verkkolaskupalvelua. No nyt on sitten tähän versioon tullut sellainen vaihtoehto, että näitä voidaan mukauttaa tätä laskun lähetystä, eli nyt sitten vaan asiakastukea voit olla yhteydessä versiopäivityksen jälkeen, että sen laskun muodostuksessa poistetaan se niin sanottu SOAP-osio kokonaan, kun lähetetään operaattorille, ja näin sähköpostilaskut myöskin menevät sitten perille, mikäli se tieto tuossa tiedossa on laitettu. No sitten tänne tasekohdeasiaan. Niin kuin sanoin, että aika monella tämä tasekohde on tullut nykyisin enemmän ja enemmän tarpeelliseksi. Taseseuranta voi olla tässä nyt aktiivisena, ja niin kuin tällä onkin tämä projektiseuranta valittu, ja ennenhän se oli vain asiakaslähtöinen. No, se voi tulla nykyisin myöskin myyjältä, eli nyt saa valita tämän oletuskohteen määräytymisen, eli asiakas, myyjä tai asiakirjasarja. Ja nyt tämä asiakirjasarja on myöskin tämmöinen niin sanottu viimeinen oljenkorsi, eli jos tuo on pakollisena, niin silloin asiakirjasarjalta voidaan ohjata myöskin tämä tasekohde. Eli vaikka täällä olisi oletuksena asiakas, niin silti sitten, jos sieltä asiakkaalta ei sitä kohdetta tulekaan, niin asiakirjasarjalta tulee, mikäli tänne on annettu. Ja tässä nyt esimerkiksi mulla on myyntilaskusarja 11, jonne on laitettu projektiseurannan kohde projekti 1.
joka sitten tulee tämän laskusarjan laskulle oletuksena, jos ei muualta sitä tule. Eli näin saadaan tämmöinen kaksivaiheinen siihen tasekohteen määräytymiseen. No niin, nyt olisi ollut oikeastaan kaikki olennaisimmat taloushallinnon osalta läpikäytynä, joten me siirrytään sitten palkkahallinnon asioihin. Ja hypätään sitten sinne osuuteen ja mä menen taas takaisin tänne toimintaketjuun, koska täältä multa löytyy näitä palkkahallinnon asioita useampiakin, tai oikeastaan toimintaketjuna ihan valmiina. Ja puhutaan ensin sananen tästä prosenttiperusteisesta lomapalkasta, joka tähän nyt tuli automaationa siten, että mikäli henkilö on sen verran tuore, että lomapalkka pitäisi määräytyä joko sen alemman, sanotaan vaikka 9% mukaisesti tai 11,5%, mikä onkaan sen käytäntö, niin työsuhteilla tämä tieto voidaan määrätä automaattisesti. Ja tuonne on perustanut melko tuoreen työsuhteen, jonka voimassaolo on alkanut kesäkuussa 2024. Ja mennään sen verran, että käydään tuolla palkanlaskennan ohjaustiedoissa. Täällä. Niin tuonne on merkinnyt, että työsuhteella automaattinen lomakorvausprosentti. Eli ohjelma tekee taustaajona kerran vuorokaudessa aina tarkistuksen työsuhteelle, että onko henkilö sellainen, että sille kuuluu maksaa joko alempaa tai sitä korkeampaa. Ja se näkyy nyt sitten tämän henkilön tiedoissa, koska mä sen nyt eilen sinne laitoin päälle, niin tämä on sitten tuossa yön aikana tänne päivittänyt tiedon, että mitä lomakorvausprosenttia käytetään. Ja älkää hämääntykö näistä työsuhde yli vuosi tai alle vuosi. Tämä ohjaa sen nimenomaisesti sen mukaan, että ohjelman laskentasääntö pystyy sitten käyttämään nimenomaan ihan oikeita prosenttia aina henkilöllä. Periaatteessa tämä on aina ollut käytettävissä näin, että henkilön palkkaustietoihin on voinut laittaa kiinteästi tänne käytettävän lomakorvausprosentin, mutta nyt ohjelma tekee sen taustainnon näille kaikille työsuhteille sen mukaisesti. Vanhempi henkilö, joka on ollut jo pidempään töissä, niin sillä on sitten tuo 11,5 kummassakin. Mutta tällä henkilöllä nyt sitten on näin, 9 ja 11,5. Ja se vaikuttaa käytännössä sitten tämän henkilön maksettavaan palkkaan, ja lomapalkkaan ja lomavaraukseen. Eli ohjelma tulee sitten tätä hyödyntämään. Ja otetaan tässä nyt esimerkki, ja otetaan oikeastaan samalla vähän useampikin asia tähän samaan liittyen, eli tämän työsuhteen palkkatietoihin kaiken kaikkiaan. Eli tehdään tässä samalla palkkaa jo, niin nähdään siitä muutama asia ensinnäkin. Eli täällä palataan tänne toimintaketjuun. Käydään siirtoerällä. Syötettävät erät 25, niin tälle uudelle henkilölle olen syöttänyt tänne tämmöisiä tietoja kuin perustuntipalkka, vuorokautiset ylityöt. Ja nyt kun puhutaan huhtikuun palkoista, niin näiden tietojen perusteella henkilölle sitten nämä rivit täältä siirtoerältä tulee ihan normaalisti. Tässä ei mitään sinänsä ihmeellistä, mutta nyt kun näette nuo menisi jo hypätä jatkopalkkalajeihin, mutta siis puhutaan näistä ylitöistä, niin ohjelman tapana on ollut se, että pitää antaa myös se ylityön perusosa ja sitten tämä ylityöosuus, jotta voidaan jossain tietyissä raportoinneissa raportoida erikseen pelkät ylityöt ilman niitä korotusosia tai korotusosien kanssa. Ja näin se on tässä sitten 2 eri palkkalajilla tehtynä. No niin, nyt kun on vain nämä tiedot eikä ole tietoa siitä perusosasta, niin sitten sitä vartenhan moni on tehnyt tämmöisen jatkopalkkalajin. Ja käydään nyt sitten täällä palkanlaskennan puolella uudelleen, hypätään tänne ja esittelen
jatkopalkkalajien uuden piirteen, joka näyttäytyy tässä tällaisena valintana kuin ohjauskoodi 4 ketjutuskappale määrällä. Eli nyt täällä on aikaisemmin ollut vain vaihtoehtona ketjutus, täsmäytettävä, suhteutettava. Eli jos on syöttänyt vuorokautisen ylityön, niin ei ole saanut sitä samaa määrää, mitä sillä on syöttänyt, myöskin ketjutettuna sinne perusosalle. No nyt tämä 4 ketjuttaa niin. Ja tällä on kaksikin vaikutusta, että ketjutuskappaleen määrällä niin voin antaa ihan suoran arvon, että mä haluan, että tällä tulee joku tietty arvo, se voi olla vaikka miinusmerkkinen, jos jossain ketjutuksessa näin on tarvis, mutta jos jätän sen tyhjäksi, niin silloin se käyttää sen saman arvon, mikä tällä kyseisellä palkkalajilla on syötettäessä ollut. Eli se ketjuttaa saman lukeman sitten tuolle 5401. Se, missä voisi käyttää vaikkapa sitä miinusmerkkistä, on semmoinen, että henkilö on kuukausipalkkainen ja henkilölle maksetaankin päiväpalkkaa. Niin päiväpalkkalajille voisi laittaa tämmöisen ketjutuskappalemäärällä ja sitten sinne tulee ketjutusarvoksi kuukausipalkka -1. Niin silloin se ohjelma automaattisesti vähentää sen kuukausipalkan, joka henkilöllä saattaa olla vakiona, joten saadaan vain päiväpalkka henkilölle aikaiseksi. Eli tätä ketjutuskappalemäärällä voi sitten tämmöisessä 2 eri tyyppiesimerkissä käyttää. No niin, palataan nyt siihen lomapalkka-asiaan ja tähän ketjutukseen, eli tehdään nyt YP-palkkaa jo, niin päästään näkemään, mitä kaikkea tässä on. Eli näissä on useampikin vaikutus, mikä tähän versioon nyt sitten käytännössä on tullut. Ja tehdään syötetty sitten muodostus. Ja tehdään tämä palkanmaksun välikuukausi. Ja otetaan nyt huhtikuu. Ja tehdään kuukausipalkat. Mukaan siirtoerät. Otetaan lomapalkat, lomarahat, poissaolot. Kaikki mahdollisesti mukaan, mitä vaan tulee. Jos täällä ei mitään ole, niin eihän sieltä mitään tulekaan. Eli sinänsä on niin kuin vaarattomia laittaa, jos henkilöillä ei noita tietoja käytettykään. No mennään katsomaan tätä tittaa, jonka palkkatietoihin oli nyt laitettu sitten se vuorokautinen ylityö, niin tässä kun sillä on nyt se ketjutuskappalemäärällä, niin nyt sinne tuli nätisti sitten 1212 sekä ylityö että perusosa ja sitten 100% sama juttu. Ja näin tämä palkka muodostui tämän mukaisesti. Henkilöllä oli vakiotietona myöskin tuo kuukausipalkka näin. No otetaan se lomapalkka-asia nyt sitten samalla mukaan. Eli lisään tuonne vielä rivin ja sen lomapalkan osaltahan lukee siellä meidän versiosaatteesta ja version muutokset dokumentissakin, että mitkä palkkalajit tähän vakiosääntöön on laitettu. Ja no ennen kuin syötän tämän, niin käyn näyttämässä jälkilaskelman, eli jotta henkilölle voidaan tämä prosenttiperusteinen palkka muodostaa, niin pitää olla palkkakertymä laskettuna. Eli tällä jälkilaskelmalla, tämä on nyt automaattitoiminnon tekemä, niin tälle on kertynyt aikavälillä 1.4.24, 31.3.25, 2098, 92 ja 30. Niin jos nyt tästä nopealla matikalla laskee, niin 10%, niin ainakin sen täytyy olla alle 200 sen lomapalkan. Ja palkkalajina 6012, niin tämä on sellainen, joka antaa koko könttäsumman, eli jos palkka maksetaan nyt sitten könttänä yhdellä kertaa lomakorvauksen osalta, niin silloin tämä laski nyt sillä 9%. No sitten päiväpalkkana maksettuna, kun tämä on kuukausipalkkaryhmään kuuluva, niin 6047 on oletuslaskentasääntössä, jolloin se laskee sille päivähinnan ja sille oli kertynyt 2 päivää. Siellä oli myöskin tämä tieto olemassa niissä jälkilaskelmissa, en käynyt sitä nyt tuossa erikseen läpi, mutta näin 2 päivällä tulee sitten tuon suurinen summa. Ja sitten
suljetaan nuo Teamsit tuolta vaikka kaikki, niin ei tule häiriöitä. Saako sen vielä jostain tuolta lisää pois? No, olko näin? Niin tuohon kohtaan näette, että saman suuruista luvusta on tietysti pyöristetty, niin 2 päivää kertyi. Eli tämä tuli sen 9% mukaan. Sitten kun mennään taas vuosi eteenpäin ja sitten henkilölle pitää maksaa isompaa prosenttia, niin se sitten taas tulee ihan oikein henkilöllä vuoden päästä. Mutta sen sijaan lomavaraustahan tehdään nyt tämän vuoden osalta, kuluvan vuoden osalta isommalla prosentilla, eli henkilö on tässä nyt, kun lomavuosi on vaihtunut, niin 11,5 pitäisi alkaa kertymään, joten se näyttäytyy sitten siinä lomavarauksessa, joka voidaan tänne nyt esimerkkinä laskettaakin. Tuossa on lomavaraus tammikuulta. Täällä on kerrotettu se 9% mukaisesti tuota päivähintaa. Ja jos otan nyt tähän uuden lomavarauksen, otetaan vähän pidemmältä aikaväliltä, siellä on nyt tuo tammikuu tehtynä, otetaan tuo 4 tähän mukaan. Ai niin, eihän se nyt onnistu, kun pitää mennä lomavuoden yli. Joo, no jätän tämän sitten sen koomin läpikäymättä. Mutta joka tapauksessa pystyy silloin sen 11,5% mukaisesti henkilöllä, koska silloin se automaattinen lomakorvausprosentin määräytyminen mukaan. No niin, siinä oli siis lomakorvauksiin liittyvät asiat, jotka liittyvät tähän henkilön palkan muodostukseen ja lomapalkan maksuun. Eli tuolla automatiikalla sekä lomakorvauksen laskenta että lomapalkan maksu automatisoituu sen prosenttiperusteisen osalta. No sitten on vielä yksi asia, joka liittyy siihen, että henkilön työsuhde mahdollisesti päättyy tässä yhteydessä. Eli jos me menemme tuolle henkilölle ja laitamme sinne työsuhteen päättymisen vaikkapa 15.4.25 ja laskenta päättyy päivän tuossa toukokuun loppuun mennessä saadaan kaikki palkat henkilölle laskettua, niin nyt näillä tiedoilla ja kurkataan tätä siirtoerää, niin siellä olisi toukokuulle kyllä tulossa vielä maksuun, mutta työsuhde merkittiin päättyneeksi sinne huhtikuun puolelle. Niin nyt tämä palkkojen muodostus, ensinnäkin otetaan 2 esimerkkiä. Muodostetaan uudelleen tämä kuukausi huhtikuu tähän samaiseen ryhmään. Ja siirtoerät mukaan ja lomapalkat ja niin edespäin. Ja tuolta kun käydään tuo muodostus jo tekemässä, niin nähdään parikin asiaa. Eli nuo tunnithan tuolta tuli ihan normaalisti, näin, niin kuin pitikin. Mutta päiväpalkka laskettiin tässä nyt 11 päivällä, eli 11 työpäivää huhtikuussa kertyi siihen 15 päivään mennessä. Eli tänään. Ja tällä tavoin tuo sekä työsuhteen alkaessa että päättyessä tuo päiväpalkka tuolle kuukausipalkkaselle onnistuu ihan oikein. No niin, menemme tästä ja otetaan saman tien toinen ajo, jossa tehdään syöttötositteet nyt sitten tuonne toukokuulle, eli henkilön työsuhde on siinä vaiheessa jo päättynyt ja ajetaan palkat sitten toukokuulle. Sama ryhmä ja kaikki siirtoerät mukaan ja näin. Niin sitten tässä nähdään taas vaikutus sille, että mitä sinne henkilölle titta tulikaan, niin sieltä tuli kuitenkin ne siirtoerältä löytyvät tiedot sen ansiosta, että henkilön työsuhteella oli laitettu, että laskenta päättyy 31.5. joten ne kyseiset tiedot sieltä siirtoerältä tulee vielä mukaan, vaikka työsuhde olisi varsinaisesti muutoin jo päättynyt. Eli näin saadaan myöskin tämmöisiä rippeitä, mitä jää vielä sitten varsinaisen palkanmaksun ja työsuhteen päättymisen jälkeen maksamatta, niin ne tulee mukaan. Näin. Siinä oli monta asiaa palkkojen muodostukseen liittyen, eli on lomia ja siirtoeriä ja
ja työsuhteen päättymistä ja siitä osakuukausipalkan maksaminen sitä kautta. Eli nämä kaikki helpottaa teitä. Ja nyt sitten tuon lomavarauksen osalta ja kaiken kaikkiaan siis sen osalta, että toi prosenttiperusteinen laskenta tulee oikein, niin teidän kyllä pitää mennä tarkistaa tämä lomavarausohjaukset. Ja esimerkiksi tämmöinen, kun kuukausipalkat on näin merkitty, niin tämä ei tuota hyvää lopputulosta tuollaiselle henkilölle. Sen sijaan tälle kyseiselle henkilölle oli laitettu tällainen kuin prosenttiperusteinen varaus ja ohjauksena, niin sitten täällä näkyy nämä oikeat varauspalkkalajit, purkupalkkalajit ja myöskin lomarahojen osalta vastaavat. Nämä oletuspalkkalajit, mitkä on ohjelmaan siihen vakioon laitettu, vakiosääntöön laitettu, niin löytyy sieltä meidän tukisivujen puolelta, missä on nämä versiomuutokset olemassa, niin siinä on nämä lueteltuna. Ja kaikenhan pääsee lukemaan tietysti siitä laskentasäännöstä viime kädessä, eli laskentasääntö itsessään on myöskin sen puoleen tarpeen tarkistaa, että silloin kun tuo automaatti on päällä, että täällä nämä prosentit on annettuna, mitä käytetään siinä kyseisessä laskentasäännössä, niin näitähän ohjelma sitten vie sinne henkilön taakse siinä automaattisessa laskennassa. Mutta sitten se varsinaisesti, että mitä palkkalajia kussakin tulee käyttää, niin oikein vastaushan löytyy täältä, eli tätä laskentasääntöä täytyy sitten oppia lukemaan, että miten esimerkiksi tietty arvo vaikkapa sille lomapalkalle, miten se määräytyy, niin tässä meidän sovelluskonsultit auttaa taas, että tässä saatte asiantuntija-apua kyllä. No niin, nyt on käyty aika laajasti tätä palkan laskentaa ja sitten muutamia pienempiä asioita vielä, mitä versiossa on mukana. Eli verokorttiasiat on yksi asia, jossa kun uusi henkilö perustetaan, niin pystyy myöskin tänne henkilön työsuhteille verokorttisivulle verokortin hakemaan sieltä veroapipalvelusta, vaikka päivämääriä ei olisi laitettukaan, eli uuden henkilön osalta verokorttihaku toimii. Sitten on myöskin AY-maksuviitteissä. Niissä oli vähän hankaluuksia tässä tämän vuodenvaihteen osalta. Eli kun ei ole osastoa käytössä, niin sitten käytetään näitä maksuviitteitä, jotka tänne on laitettu. Ja nyt nämä toimii ihan oikein tämän kauden osalta tässä päivityksessä myös. Eli tämän puolesta asia korjaantuu, jos siinä on ollut ongelmaa. Ja jos muistatte tämän viitemallin, niin tuohon voi siis laittaa sen viitenumeron perusosan ja sitten jos siinä on muuttuvana osana vuosi, kuukausi esimerkiksi ja sitten on joku vakioarvo, niin tuon mukaisesti tuo maksuviite muodostuu täällä ja osastolla. Eli osastollahan se tulee sitten sinne osaston rivitietoihin se vakioviite tänne viitemallikenttään. Muutamia muita, jotka nyt tässä työn alla on. Tuo MC 365 palkat tulee tässä kehittymään lisää toiminnallisuutta ja sen myötä sitten tänne perustietoihin on tullut muutamia asioita, joita on jo valmisteltu sitä ajatellen. Tänne käyttötapaan, kun täällä aikaisemmin oli vain oletus, niin nyt sillä on sitten, että ei oletus tai sitten se on syötön oletussarja ja sitten on myöskin rajapinnan oletussarja, eli tähän API-rajapinta kehittyy ja API-rajapinta puolestaan sitten käyttää tätä numerosarjaa tänne tietoja tuotaessa. Tämmöiset muutokset, jos ihmettelette, että miksi tämä on nyt erilainen, niin valmistelemme niitä uusia API-rajapintoja tähän ohjelmaan. Sitten vielä syöttöryhmät liittyy myöskin tähän samaan asiaan. Eli täällä syöttöryhmällä nyt oletusarvona kaikilla on ilmestynyt tämmöinen sääntö 00 yhteinen, mutta jatkossa kun teette uuden syöttöryhmän, niin sinne voi kertoa millä laskentasäännöllä sitä käytetään ja mahdollisesti mikä esihenkilö saa näitä käyttää.
Nämä tulee olemaan myöskin sinne MC365-palkkoihin liittyviä asioita, että ikään kuin ohjataan valmiiksi palkkaleja, mitä henkilö saa tulla käyttämään palkkatietojen syötössä. Ja tuo esihenkilökoodin antaminen, eli sehän liittyy siihen palkkojen hyväksyntään, toiminnallisuuteen ylipäätään, niin tuo esihenkilökoodin antaminen tarkoittaa sitä, että sitä ei käytetä sitten enää syötössä tällä syöttötositteella. Näin, no tässä alkaa olla asioita melko pitkälti käytynä, ja kyllä tässä nyt näköjään se koko tunti tuppaa menemään, kun vauhtiin päästään. Otetaan nyt yksi asia vielä, joka osaa varmaan koskettaakin. Eli työajan puolelta tai poissaolohallinnan riippuen kumpi osuus on käytössä, niin lomatositteilla on mahdollisuus sekä siellä aineistotuonnissa että tässä muodostuksessa käyttää myöskin tällaista kuin säästövapaat ja kesäloma rahavapaan syötöt. Eli nämä on tullut tänne uusina valintoina, kun tätä lomatositetta muodostetaan. Nämä lisäyksinä aikaisempaa. Ja sitten jos käytätte näitä kalentereita, työhallinnan kalentereita ja seuraatte sieltä esimerkiksi henkilöiden poissaoloja, niin sitäkin on sitten parannettu. Eli tänne puolelle löytyy sitten jo paremmin tietoa tänne toteumatiedon näyttämiseen, ja täältä kautta näette sitten, mitä siellä on mahdollisesti poissaoloja tullut, niin tämän päivittymisessä oli vähän hankaluuksia, mutta on sitä asiaa parannettu. No niin, tässä taisi olla oikeastaan ne kaikista tähdellisimmät, ja nyt on talouden ja palkkojen asiat melko lailla läpikäyty. Pankkiyhteyteen täytyy vielä mainita sellainen asia, että myöskin maksatustunnusta on mahdollisesti tarve käyttää pidempään kuin mitä meillä on aikaisemmin oletettu, niin sen pankin maksatustunnus, eli puhutaan siis tästä asiasta, joka löytyy täältä yrityksen tiedoista ja pankkitileistä etuosta, niin tämä maksatustunnus, tätä voi sitten syöttää pidempänä tietona, jos on ulkomaisia pankkeja, jotka tämmöisiä vaatii. Kotimaisilla pankeilla tämä nyt ei pitäisi olla ongelma tähänkään saakka, mutta nykyisin se sitten voi olla myöskin pidempi. Toinen asia liittyy niihin maksupalautteisiin ja siihen liittyviin virheilmoituksiin. Täytyy sen verran palata tänne ajastetun toiminnan tai itse asiassa palvelun puolelle ja järjestetään taas nämä tuonne oikeaan järjestykseen. Eli puhutaan maksupalautteista, niin tässä kohtaa, kun pankista, MC-pankkiyhteydellä maksupalautteet luetaan, niin tämä, että ohjelma ilmoittaa sitä maksupalautteesta tai sen puuttumisesta, niin tuo minuuttimäärä, että kuinka paljon siitä maksun lähetykset saa olla kulunut ennen kuin siihen reagoidaan, eli ohjelma alkaa ilmoittaa siitä, että maksupalaute puuttuu, niin tämän lähetyksen osalta tuo kannattaa asettaa oikeanlaiseksi, jos sieltä tulee niitä turhia tarpeettomia, mutta sitten tämä vastaanottaja ja lähettäjän sähköposti nimenomaan, niin tähän nyt kannattaa käydä asettamassa joku arvo niitä tilanteita varten, että maksupalaute ja virhe nimenomaan tulee esimerkiksi palkanmaksun automaattisesta hyväksynnästä, eli kun palkkalista lähetetään hyväksyttäväksi ja sitten hyväksyjä se hyväksyy ja siellä on automaatio, joka lähettää sen suoraan maksuun, niin sitä ei ole käytännössä kukaan henkilö käsitellyt, vaan se on systeemikäyttäjä, joka sen tekee, niin että jollekin tulee siitä ilmoitus, mikäli se maksu on päätynyt virhetilaan. Eli siellä on tullut vaikka, että ei ole varoja pankkitilillä, niin tähän sähköpostiosoitteeseen sitten se virhepalaute tulee, eli että tuo on täyttämässä, että sieltä tulee edes jollekin se tieto
sellaisissa tilanteissa, jotka tulee sieltä palkanlaskennan hyväksynnän kautta. Eli nämä oli oikeastaan vielä tähän pankkiyhteyteen, ja sitten mainitaan vielä vastuu- ja vakuuserittelyt, niin siihen liittyen myöskin sen käsittelyyn meidän se pankkiyhteydellä on tehty parannusta, että senkin suhteen oli ongelmaa, jota nyt on korjattu. Siinä taisi olla lopultakin kaikki asiat käytynä. Kello oli 11. Juurikaan nyt ei jää sitten aikaa läpikäydä mitään kysymyksiä, mutta kurkataan nyt, onko siellä jotain kysymyksiä, ja on siellä yksi. Tilintarkastaja on pyytänyt, että lyhyessä tulos- ja taseraportissa näkyisi Y-tunnus yrityksen nimen alla. No nythän tuo liittyy siihen tilinpäätösohjelmaan, ja siellä se tieto näyttäytyy, eli suosittelen käyttämään nyt sitä tilinpäätösohjelmaa sitten niiden tulos-taseraporttien osalta, jossa tuo Y-tunnus halutaan näyttää, koska tämähän on se niin kuin työkalu, jolla varsinaisesti tilinpäätökset tehdään. Muita kysymyksiä ei tänne näyttänyt tulevankaan, joten tässä kohtaa voidaan todeta, että asiat on käyty läpi. Voimme kiittää, ja tuolta löydätte sitten yhteydenottokanavat, mikäli tulee vielä mahdollisesti lisää kysymyksiä jälkeenpäin. Mutta kiitos paljon kaikille mukanaolosta ja hyvää tulevaa pääsiäistä.